Tämän sähköpyörän hinta on 1000 €, mutta miten oikeasti se edes on mahdollista, kun tämä vetää vertoja jopa 3000 € sähköpyörille? No, tässä videossa tutustutaan vähän tarkemmin tähän OneSport OT05 sähköpyörään ja vastataan ylipäätänsä nimenomaan siihen kysymykseen, että mistä sähköpyörän hinta oikeastaan edes koostuu? Mitkä asiat siihen vaikuttaa kaikista eniten? Joten aloitetaan heti saman tien tärkeimmästä, eli akusta ja täältä moottorista. Lakiasiat tosiaan tästä alta ensin pois. Eli OneSport lähetetään sähköpyörän mulle ilmaiseksi testiin, mutta siis siitä huolimatta mä aion kertoa mun rehelliset mielipiteet tästä sähköpyörästä. Mutta miten siis voidaan säästää ihan merkittävästi rahaa nimenomaan näistä kahdesta kalliimmasta komponentista, eli akusta ja siitä moottorista, niin on se, että nyt vähän valitaankin sitten vähän erilaisempi tie, kuten ei mennä näihin kalliimpiin, tunnetuimpiin merkkeihin Bosch, Yamaha, Shimano. Nämähän on siis nimenomaan keskiömoottorillisia valmistajia, eli niiden moottorit sijaitsisivat tuolla. Ne on yksinkertaisesti, ne on kompleksisia ratkaisuja ja ne on suljettuja järjestelmiä, mikä tarkoittaa sitä, että pyörän valmistajan pitäisi ostaa niiltä se moottori plus akku yhdistelmänä osana semmoista järjestelmää, ja näyttökin yleensä kuuluu vielä siihen, niin se nostaa ihan merkittävästi sitä tavallaan ostohintaa sille valmistajalle. Joten nyt tässä me ollaan päädytty siihen ratkaisuun, että löytyy takanapamoottori. Ja se on nimenomaan, se on yksinkertainen, mutta se on hyvä juttu, koska yksinkertaisuus tässä kontekstissa tarkoittaa sitä, että sitä on halpa valmistaa ylipäätänsä ja sen lisäksi sitä on helppo huoltaa, joten mä erityisesti ainakin tykkään siitä, koska no, tämän hintaluokan pyörässä en mä halua viedä tätä mihinkään johonkin kalliiseen erikoishuoltoon, jos siinä jotain tapahtuu, vaan se on kiva, että mä voin itse helposti huoltaa sen yksin. Sen lisäksi tässä kuitenkin tulee piikkitehoa ihan kivasti, eli siis tähän on Anandan 250 wattin moottori ja tuolla on 18 ampeerin ohjain. Ja se siis tarkoittaa sitä, että tuo moottori tuottaa yhteensä 700 wattia piikkitehoa, mikä on siis ihan linjassa nimenomaan näiden Boschin, Yamahan ja näiden muiden kilpailijoiden kanssa. Napamoottoriin kyllä siis liittyy muitakin hyviä ja huonoja puolia ja itse asiassa napamoottorin suurin kompastuskivi ja hyöty melkeinpä on se, että nythän ei tapahdu itse asiassa oikeastaan juuri mitään rasitusta vaihteistolle, ketjulle ja ratastolle, koska kaikki voima siirtyy saman tien moottorista tiehen aika lailla. Toisin kuin esimerkiksi keskiömoottoreissa, niin nehän rasittaa todella paljon nimenomaan ketjua ja vaihteistoa. Mutta samaan aikaan niissähän on se, että se parantaa paljon sun mäkinousukykyä, koska sä pääset hyödyntämään välityssuhteita tuolla. Mutta nyt napamoottorissa sä oot periaatteessa täysin riippuvainen siitä, että mikä välityssuhde tuolla moottorin sisälle on laitettu. Ja tässä moottorissa nyt periaatteessa sieltä tulee vaan 40 Nm vääntöä. Mutta puhutaan vähän tarkemmin nimenomaan sitä, että mitä vääntö tämmöisessä sähköpyörässä kanssa tekee, koska toi on aika tärkeä aihe mun mielestä. Ja mä oon nyt tullut tähän jyrkimpään ylämäkeen, mitä mä oon Vantaalta ikinä löytänyt. Eli suurimmalla avustuksella, aika pienellä voimalla tässä, niin tää silti menee todella kepeästi tän ylös. Eli ei pidä sekoittaa sitä, että vaikka sähköpyörässä on vähän vääntöä, että se olisi mitenkään hyödytön tai mitään muut semmoista, vaan se ihan oikeesti silti avustaa sieltä todella tehokkaasti, koska se antaa sulle sen 700 wattia piikkitehoa. Niin se on todella huomattava ero, mikä on 3-4 kertaa enemmän kuin mitä sä normaalisti omista jaloista oikeasti laitatkaan sinne sähköpyörään tai polkupyörään, niin kyllä sen oikeasti tuntee. Palatakseni vielä tähän akkuasiaan, niin tosiaan tässä sähköpyörässä löytyy täältä 36 voltin 18,2 ampeeritunnin kokoinen akku. Ja tämähän siis tuottaa 655 wattituntia akkukapasiteettia, mikä riittää tälle sähköpyörälle noin 80 kilometrin toimintasäteeseen, koska tämä pyörä tosiaan rullaa aika hyvin ja nimenomaan kevyellä avustuksella luonnollisesti. Mutta jos sä mietit sitä, 80 kilometriä 1000 € pyörällä on aika hurja ajatus. Mutta mä haluan antaa vielä lisää kontekstia siihen, että miksi nimenomaan se ero on niin iso tämmöisellä pyörällä versus pyörällä, jossa on joku suljettu järjestelmä. Eli esimerkiksi vaikka otetaan nyt Bosch, niin jos mä haluaisin ostaa uuden akun mun Boschin moottorilla varustettuun sähköpyörään, niin ei ole mahdollista, tai ainakaan realistisesti,
uudelleen kennottaa niitä akkuja, koska ne on asentanut sinne semmoisen piirilevyn, että uudelleen kennotus käytännössä ei ole mahdollista, koska jos sinne piirilevyyn loppuu virta jossain vaiheessa, niin se automaattisesti tavallaan rikkoo sen akun, että sitä ei voi käyttää enää ollenkaan. Mikä on mun mielestä aivan käsittämättömän tyhmää. Eikö kierrätys on niinku the thing? Eikö se ole niinku järkevää? Selkeästi ei näiden suljettujen järjestelmien mielestä, mutta tämähän siis toisaalta tarkoittaa sitä, että sulle ei jää mitään muuta vaihtoehtoa kuin ostaa Boschin oma akku, koska se on suljettu järjestelmä, ei ole mitään muita jälleenmyyjiä, jotka tekis Boschin akkuun tai Boschin järjestelmään sopivia akkuja. Joten semmoinen akku, missä on suurin piirtein saman verran kapasiteettia kuin tässä sähköpyörässä, maksaa saman verran kuin tämä koko sähköpyörä kokonaisuudessaan. Antaako vähän lisää kontekstia nimenomaan siihen, että kuinka paljon ilmaa näissä suljettujen järjestelmien hinnoissa ylipäätänsä onkaan. Yleensä noissa kalliimmissa sähköpyörissä on niin kuin tehokkaampia latureita mukana, eli esimerkiksi tässä sähköpyörässä on vaan 2 ampeerin laturi, mutta yleensä kalliimmissa on just joku vaikka 4 ampeerin laturi suurin piirtein, mutta kun sä otat huomioon sen, että sä voit ostaa tähänkin sähköpyörään 5 ampeerin laturi, joka maksaa noin 30 €, niin ei se sitten taas loppujen lopuksi ole niin hirveän kova investointi, mutta kuitenkin semmonen asia, mitä on hyvä ottaa huomioon, mitä paketin mukana tulee vakiona. Sähköpyörän hintaan kanssa vaikuttaa paljon se, että millaisia komponentteja siihen laitetaan. Eli esimerkiksi jousitusvaihteisto ja jarrut. Ja tässä esimerkiksi löytyy Shimano Torneo TZ-vaihteisto, mikä on kyllä Shimanon halvin vaihteisto, mitä niiltä löytyy. Ja sen lisäksi sitten tossa nuo jarrut on Tektro, mutta ne on kopio Tektrot. Eli niissä ei ole Tektron logoja ollenkaan. No, ei sillä nyt sinänsä hirveästi väliä ole, koska jarrutusteho on ihan sama, ne suoriutuu samalla lailla, ne käyttää samoja komponentteja. Ja sen lisäksi sitten tuolta löytyy Suntourin keula, joka ei ole Suntourin keula, vaan se on kopio myös. Eli sekin suoriutuu samalla lailla, mutta mä silti toivoisin, että me nähtäis näissä sähköpyörissä, myös näissä halvemmissa, nimenomaan niitä oikeita merkkejä, koska mä laskin, että jos alle 150 € lisää hintaa, niin me saatais merkki tai kamaa näihin. Joten mä toivon, että me nähdään semmonen, mutta ne on tosiaan kans semmosia asioita, mitä sä törmäät sitten tämmöisissä halvemmissa sähköpyörissä, kun yritetään tavallaan rutistaa joka ikinen pennin hyrrä, mitä saadaan irti sieltä. Joten ei niissä silleen varsinaisesti vika ole, koska ne on niitä samoja komponentteja, mutta joka tapauksessa ne on hyvä tietää. Ehkä isompana asiana, mikä työntää yleensä ihmisiä pois tämän kaltaisista sähköpyöristä, niin on se, että nämä pitää tilaa netistä. Ei ole mahdollisuutta kokeilla ennen ostoa, joten se on vähän semmoinen tietynlainen riski, kun sä et oikein välttämättä tiedä just tasan tarkkaan, mitä sä oot tilaamassa. Ja sen takia mä nimenomaan teinkin näitä videoita, että mä pystyn antamaan teille vähän parempaa kuvaa, että mitä nämä sähköpyörät oikeasti onkaan. Mutta toisena asiana on myös se, että ei ole olemassa yleensä tämmöisissä sähköpyörissä kuin yksi runkokoko. Ja tämäkin sähköpyörä kuuluu siihen kategoriaan, eli on vain yhtä runkokokoa saatavilla ja se sopii ihmisille, jotka on 165–178 senttimetriä välillä yleensä. Sitä voi yleensä vähän venyttää, että haluaako laittaa vähän korkeampaa ohjaustankoa, onko jotain stemmin kulmasäätöä ja kaikkea muut semmoista. Mutta suurin piirtein siinä pituusluokassa liikutaan ja jos te mietitte, että no, se kuulostaa vähän lyhyeltä, niin itse asiassa 60% koko maailman väestöstä kuuluu nimenomaan tohon väliin, eli 165–178 senttimetrin väliin, joten on paljon helpompaa näille valmistajille tehdä yhtä runkokokoa ja kohdistaa se nimenomaan sille kirjaimellisesti yli puolet maapallon väestöstä pystyisi ostamaan tämän,
kun sitten taas kaikki muut runkokoot on merkittävästi pienemmälle osalle niin kuin väestöstä sopivia, joten siihen sitten tulee, jos sulla on useita eri värivaihtoehtoja ja runkokokoja, niin se määrä, mitä niitä pyöriä pitää sitten alkaa tuottaa eri variaatioita, niin hinnat nousee tosi merkittävästi. Pitää tulla kaikki logistiikka-asiat, sitten nimenomaan miten niitä aletaan säilömään ja vähän, että minne päin niitä pitää alkaa kuskaamaan, että missä päin alueetta on pidempiä ihmisiä ja kaikkea muut semmoista, että siihen tulee tosi merkittävästi enemmän niin kuin kustannuksia, joten on täysin ymmärrettävää, että tavallaan kun valmistetaan vaan isolla tehtaalla yhtä runkokokoa järjetöntä vauhtia, niin ylläri pylläri koko sähköpyörän hinta tulee matalemmaksi. Halvemmissa sähköpyörissä tulee tosiaan kasattavaa itse jonkin verran. Eli tässä sähköpyörässä piti nimenomaan toi eturengas, lokasuoja, tanko ja sitten vielä tarakka pitäisi periaatteessa asentaa itse, jos ne haluat laittaa. Eli jos se tuntuu liialta, niin silloin mä sanoisin ehdottomasti, että ei kannata ostaa tämmöistä halvempaa sähköpyörää, koska mun mielestä nimenomaan se halva hinta perustuu siihen, että uskalla tavallaan työskennellä sen pyörän parissa, jotta se pyörä pysyy myös halpana, koska jos sä viet sitä aina huoltoon, niin se voi olla nopeasti olla aika kallista, mikä sitten taas vähän vie sitä halvan hinnan pointtia kanssa pois aika lailla, joten pidä se mielessä. On vielä 2 asiaa jäljellä, mitkä nimenomaan vaikuttaa sähköpyörän hintaan aika merkittävälläkin tavalla, ja se on niin kuin takuu ja pyörän mahdollinen palautus. Eli sanotaan vaikka, että sä et tykkäiskään tästä pyörästä ja sä haluaisit palauttaa sen. No, yksinkertaisesti se ei välttämättä edes ole mahdollista, koska jos sillä pyörällä on ajettu, niin usein tämmöiset budjettivalmistajat sanoo, että no, sä oot tehnyt sun ostopäätöksen, sä oot ajanut sillä ja muuta semmoista. No, jo vaikka sä et olisi ajanut sillä tai että ne hyväksyy sen pyörän palautuksen, niin se voi maksaa jopa 300 €, koska siis ylipäätänsä siis postitukset Eurooppaan täältä Suomesta on tosi kalliita ja kuitenkin nämä ei ole missään ihan hirveän pienissä paketeissa, niin se oikeasti voi maksaa todella paljon, 150–300 € siinä välillä, ja ottaen huomioon tämän pyörän hinnan, niin ei siinä ihan hirveästi mun mielestä ole järkeä. Et usein sä voit jopa saada paremman myyntihinnan vaikka torissa siitä pyörästä. Eli varovaisuutta tavallaan sen kanssa, mitä sä oot tilaamassa, ja sen takia mä teen näitä videoita teille, että te saatte enemmän kontekstia, mutta joo. Sitten on tosiaan takuasiat, eli sanotaan vaikka, että sulla hajoaa moottori tuosta pyörästä, ja sitten se tarkoittaa sitä, että ne OneSportti lähettää sulle uuden moottorin, mutta sä itse vaihdat sen. Eli sä et lähetä tätä pyörää juurikin niistä äsken mainituista syistä tavallaan minnekään, että joo, joissakin tapauksissa voi olla silleen, että joku firma niin kun suostuu tavallaan huoltamaan sen sulle, ja sitten tavallaan OneSport maksaa sulle sen huollosta tulevan niin kun kustannuksen, mutta se ei ole mitenkään niin kun aina, että se on joissakin tapauksissa, joten mä aina varautuisin nimenomaan siihen, että sä itse huollat sitä, ja nimenomaan se onkin aika lailla se, että se itsehuolto on se, mihin mun mielestä tämmöisen halvan sähköpyörän hinta perustuu kans. Se, että jos sä viet tätä pyörää vaikka joka vuosi 150 € vuosihuoltoon, niin ei se ole ihan hirveän välttämättä järkevää, että sun pitäisi melkein itse pystyä tekemään se, että että sä pysyt siinä budjettiluokassa. Ei ole mun mielestä välttämättä järkeä tavallaan, että jos sä oot valmis käyttämään kuitenkin siihen pyörään paljon rahaa, niin miksi et sä vaan ostanut kalliimpaa pyörää lähtökohtaisesti. Siinä olikin aika lailla kaikki asiat pääpiirteittäin, mitkä liittyy nimenomaan sähköpyörän hintaan ja mitkä sitä määrittää. Joten olisi kiva kuulla teidän mielipiteet, että mitä mieltä sä oot mahdollisesti tämmöisen halvemman sähköpyörän tilaamisesta? Että onko siinä sun mielestä mahdollisesti liikaa riskejä vai onko se nimenomaan hyvässä balanssissa? Tavallaan mulle se ainakin vaikuttaa siltä, että se on hyvässä balanssissa. Mä oon itse ainakin valmis enemmän tekemään sen sähköpyörän eteen jotain, jos mä saan sen halvemmalla. Mutta olisi kiva kuulla teiltä vähän mielipiteitä. Mutta hei, nähdään seuraavassa sähköpyöräaiheisessa videossa. Se on moro!